Fluiballa seuraavaksi. Ei katas muutenkaan voi tehdä vittu tänne joulun jälkeen. Maksa täynnä uutta baaria kohta. Tänään paikkana Davisto. Mukavaa on lämminen ja kylmä. Paljonko kylmä. Niinku räpitkin. Myös piikit. Välillä nyt on ties välillä ihan jotain muuta. Mutta sammuta naama sekä heikko toimi edellä sulla. Liikkeellä sulavasti. Urheille kuiva kahvi. Tarko peskä pyykkiä. Luonnollinen kuiva kasini. Mukava haippi edelleen vastu kannas pikku lapsi. Hiipi vasten tahtoisesti katsoi. Kalja kassi. Meidän maksu kuinka kari pysyy lahtavaan. Mulla on sassi. Vetele letken ilman kompassi. Ota kontakti vedä ruudin luokkaani. Tarkistaa et puskistavi puski niinku sittikaani. Kiinni ravit kulma taakse mut me vermo näppi liikuta nilkna. Jos et kestä pientä pilkkaa. Siltä sai purin vankin hattu päässä. Kaito sieltä nimeltä mainitsittomia. Niitä näitä. Sieltä päätä pitkä naamul kenttele. Niillä kuulen omia hommia vasta päähän perustelee suivaa. Suivaa vastuuta karkuumme. Riman oli paikka kuinka eteen se astuis. Kiitti laskuista meikälle ja mohkista. Haavoin suola darra pizzaa ja kokista. Turran totista vakavasti nokkista. Miten hommat potkis se rikku miten hotkii. Liian isoin paloin saatan kohta kurkotusta suivaa. Kerran oman osan potin. Se on kevyt tehdä. Niinku vedet, niinku pikki äänty peeni järki päähän mene. Ei annetaan kuvasta kahta tää kautta. Takomasta rautapuu blacksmith myöhemmin nauraa. Uimaminen koska sama tarha. Ainakin mulle koska läpi pulloa enemmän kuin huipun tuulee. Enkä tuolla enempää usko itsekään kun luulen. Usko ainakaan kaikkeen paskaa mitä mä kuulen. Pidän mielessäni kirkkailla. Sitten tuskin pyrin niinku mielenvikainen virka. Valta silmät takana takamassa seutta vaikka vanhaliin skarlataan. Yli ikkunan varpaalla tarkkana. Kääntöpuoli niinku markassa. Mutta nosta jävä joka etti äksää kartalta. Mulle en oo kaikki kuutet niinku voitot tässä arvosta. Kuraku huutelit vastaan ja suivaa. Suivaa vastuuta karkuumme. Riman oli vaikka kuinka eteen se astuis. Kiitti laskuista meikälle ja muokista. Haavoin suola darra pizzaa ja kokista. Turran totista vakavasti nokkista. Miten hommat potkii se rikku miten hotkii. Liian iso palon kahta tuosta turvatusta. Suiva vastuu oli kerran oman osan kotiin. Kassa koulu suivivetto vielä päässä huivivetto. Oman käden oikein on kassan kuitin. Reppu muun suvi hyvin naama Mikko muudin saakkii. Vapaani pois keksinyt ruudin. Suivi hommat vähän pakko pullaa niinku duuni tai riippus niin. Miten hommat järjestät ja tuumit. Elämä ei pelkkää muumi taikka laaksoa. Niin usein PA Plantoa. Tässä vetäni harman valtu saanut kiristää. Jos lohkutista pistonaali hylly lämmin piniä. Se turhan kalku niin vaan pelas ilman kasipallon viilistä. Pitää hoitaa omat kiksinsä. Päällä fiktistä jävä alkoholikkiin. Joka kuskis karppinnas luiva niinku be real. Ottaa haltuun se mitkä omat ymmärtää kun tilaisuuden tulle. Vaikka tossa yhtä ynnässä suivaa. Suivaa vastuuta karkuumme. Riman oli koska kuinka eteen se astuis. Kiitti laskuista meikälle ja mohkista. Haavoin suola darra pizzaa ja kokista. Turran totista vakavasti nokkista. Miten hommat potkii se rikku miten hotkii. Liian iso palon saatan tuosta turvatusta. Suiva vastuu oli kerran oman osa potista. No niin, jengi on vähän edellä täällä. Anna nyt LB:n pieni juoma vielä. Joo, vähän breikkiä vähän. Laita vaan seuraava päälle. Nexti on meikä soolo. 4,5 kun tuottaa. Heittääks jengi iso aplodi Artsolle? Katsotaan miten menee nyt. AKK UG! AKK UG, se on Aleksis Kivenkottu UG, länsilaita kick. Jip. Jip. EM, loppukoon kysymysmerkki. Yes. Mitkis tällä kombinaatio? AKK UG, kammiosta paukkuu. Huoli kun taivaan täällä Frankin tulvoo ja haukkuu. Tunne se kasvu soittimeen, paina play pohjaa. Ei vastuu vaan fiiliin, meikäläistä ohjaa. Tuntuu kun tää pullo ei vaan tyhjeni sikinä. Tuntuu kun pohja jaloin hyppelis kivillä.
tulla poja haukkuu. Tunkin se kassu soittimeen, paina play pohjaa. Ei vastuu vaan fiilistä, meikäläistä ohjaa. AKK kanniosta paukkuu. Huoli kun taivaan tää fränkin tulla poja haukkuu. Tunkin se kassu soittimeen, paina play pohjaa. Ei vastuu vaan fiilistä, meikäläistä ohjaa. Yes! Skassilahkeita, kurrasia, sneakereitä, käsijotuksia, betonin viidakon tiikereitä, liiku vikkelää, nainen kävelee sun yli, tyyni myrskyn jälkeen hitaasti lähenee mut tyki. Tyylit pysyy linkasina joka kappaleessa, joku naamat väliin kivessä, et on kädetkin sammaleessa, palaa tänne hylsy kappa, hyllyn suuret sävyt, ei loputtomiin jaksa jengi kypsy kunnes kärry. Ilkä silmä kummas mitä muista tekemistä, tuurilla on mitä aika kuluu, tunnin vois lisää, kelapa nauha takaisin alkuun, soundit kokotaan kadulta, valinnin jutussa mutta aikeis turkin jarruttaa. Hän lopulta takaosassa julkisessa piintotes, kimpinä kiskota sinkoo, niinku hitsates, länsilaita 33 AKK 50, suunnittele sitä seuraavaa siirtavaa. AKK kanniosta paukkuu. Huoli kun taivaan tää fränkin tulla poja haukkuu. Tukisa kassu soittimeen, paina play pohjaa, ei vastuu vaan fiilistä, meikäläistä ohjaa. AKK kanniosta paukkuu. Huoli kun taivaan tää fränkin tulla poja haukkuu. Tukisa kassu soittimeen, paina play pohjaa, ei vastuu vaan fiilistä, meikäläistä ohjaa. Niin se menee. Eipä. Artsalle vähän kättä ilman keikamo. Nappi loppuu. Tässä tää menee houseen nostellessa. Jaksaks tää edes räppää? Vittu räpät. Anna mennä vaan. Yes. Onks täällä ketään, kenellä on joku hyvä mennä tää väliin? Voitko räppää jo persetään? Onks täällä ketään? Mä mennään hetki, mä pöydän. Ihan uudestaan. Tää on vaan tämmönen maetuveikä. Yes. Mihin kaikki katot? Niin kaikki meni. Aika ei pysähdy vaan hiljasi hetki. Pennut vemmeltä niin joskus mekin. Et skotteri en Nokia, mä rulla laudalla menin. Nyt ylös piditke peetti, mä oon krapula. Kalpeen kun Dracula, päälle pöllyn nappula. Pitäis saada irti nää kopulat rattaista. Ei enää avaruusmatkalla tää hevo ei. Sivusta kasvaa, silloin jala alla lego. Nykkereitä pyörenee mun Öökattu veetos. itse katkentas vastuuta kantaa. Ei, mä kiitän niiden kuuluu. Lasta rantaa. Kuvasiko tapas pistät paljon, kuuluu ääntä vilkku kasvipalot on Tiitti. Yöllä päällä. Säädet sanosta sen suunnan suo alla ruohonjuuren Tason. Ota iisisti vahva. Kato tarkkaa äänestää edes taakse takas eteenpäin. Ei tittari pysähdy, Voit se heitä seinän päin. Miten meillä päin? välillä tavoitteella ajaton. Huolimattomuudesta pyörät kysy mistä raja on. Se meni jo. Niinku tarhasta kouluun. Se meni jo. Niinku porttikonkiskuuten nousu. Se meni jo. Niinku vanho Leon tapana. Mihin kaikki katot? Kaapakasta saatana. Se meni jo. Niinku tarhasta kouluun. Se meni jo. Niinku porttikonkiskuuten nousu. Se meni jo. Niinku vanho Leon tapana. Mihin kaikki katot? Saavistolta saatana. Kaikki aikanaan, paitsi lainat ajalla. Tavata hyvis merkis vaik välin vetä Saho laitaa. kun pilkit silmäkulmas, puoles kulmas. Sulla tavara kippä syyttistellä hommat toimii eikä skakata. Nakota kippan kaapet korvista aina vittu kaalia. Monesti työksä täynyt, jos on Tästä on tehty sarja. sanoista aist, jos ei aika lainkaan olisi mitä Auto elämä täällä jos se leikät olisi. Monet soi syyttä, niin on vielä iso lapsi. Huomukitaito löytyy Yhtä paljon niinku kaksi. Napsileima osa pitää puukko siihen perään. Sano mielipiteeni Suoraan. koska vielä elän. Koska mä vetä välillä vähän nenästä. Ennättää vedättäjä, nyt vaan Samassa kättä. Ramista kalja, otat puolet, vaada kakua. Ei meidän maku nystyreillä Kusetuksen makua. Se meni jo. niinku tarvasta kouluun. Se meni jo. Niinku porttikoulu
siihen. Vielä pikkutauko. Pitää vaan katsoa. No niin, jatketaan heti. Muista nyt meikä korvaa tällä. Silmä loppus TV ja ikin jäikään. Ei se kenelläkään kuulu, ei edes meille. Joo, missä on? Meillä päin, nyt ollaan teillä päin, mut mennään näin. Miten meillä päin? Mitäköhän tänne kuuluu? Koulutuskapakat, kytikset, takat ja pudut. Otettu lukupata ja kaikki siltä välillä. Näkymät on paremmat kun katso sonnin välistä. Kuliskeiden naponnut niskaani vitusiin. Koska aika ottaa pakkiin mut vitutsiin. Rossiksi läpi on persasten miestä. Paperissa paska tekis mieli saksille piestä. Mieli vie täältä vieden mitä huvittaa kun kaupan ylikäyt reppun näpäkästi sujahtaa. Tikulla muurottaa ja rata jatkus tervoissa. Luivailus on niin älä Katso aikaa kellosta. elämä lepposta tuntuu siltä hetkistä. Hektisi olen välin breikillä metsistä. Ota retkistä ilo irti tävön. Jokela on hitti ja turvatiimin päkö. Meillä päin, mitä tänne kuuluu? Radanvarres tarinoita, rata-apinoita. Meillä päin, mitä tänne kuuluu? Pussi vinet on puustus, pysy vakioona. Meillä päin, mitä tänne kuuluu? Tukotettu talska, ei voi uupua. Meillä päin, mitä tänne kuuluu? Teillä kuuluu hyvä, jos sä multa nyt kysyy. Sama meno aamustilta niinku kellolla. Ympäri vuorokauden pyöryttävä elämenoa. Välillä on Ebola. Neuvottamo soovaleilla toman kalman värisenä kelloissa. Meidän päällistot saapuu aina verran päin. Napa purana liikeni eikä verrankaan. Syväs levosta aikaa. Kuumutta kun natikka pihalle tapahtuu. Nyt emme tarvi boksis vapista. Naisten narin ajan kakaroiden itkua. Ikkunat on seukon tikkusta overdose. Se nyt kommentilla häröltävät jutut niinku tipaton tammikuu. Sä kuusetut sen rukuin. Venyt on miestäkin mukana vielä muistossa. Voit kysyä vieläkin syntymäs kujalla. Lipata huvana ja kerätänä puistoja. Hiekkalaatikos kadulle kömpinen hulluja. Meillä päin, mitä tänne kuuluu? Radanvarres tarinoita, rata-apinoita. Meillä päin, mitä tänne kuuluu? Pusti vinet on puustus, pysy vakioona. Meillä päin, mitä tänne kuuluu? Tukutettu taliskat, ei voi uupua. Meillä päin, mitä tänne kuuluu? Tänne kuuluu hyvä, jos sä artsaatit kysyy. Menellä ympärissä eikä skenellä ylkänä siitä. Taikka sylitä siitä mitä asioita mikä siitä. Asiko millä jakasessa oo? Pienistä, Silmä hyvässä hankessa oo. Liikkussa juuri skuutin kaina tarvis tuhtilasta puristamas todellisuus. Kauassa ympärillä ei näkötä ympää mikä kyykäni. Sä paskan karma tervetuloa hyvän sisä ART:ssa. plus ei yhtään mitään. Ennalta arvomatonta. Perse auki herätis jonkun verran karmutolta. Salmen ottaa tasuriin ja väkisin naama survaa pelman lähty ryhmit. Putket viikondarrat tunteessaan räppätty. Rappa loppuu ja pittis tällä kombinaatio. Sporas mentelii kuolella pomppiradio. Hukka lokatio, kallion rotatio. 360 astetta ja joka suuri Vario, meillä päin, mitä tänne kuuluu? Radanvarres tarinoita, rata-apinoita. Meillä päin, mitä tänne kuuluu? Pussi vinet on puistus, pysy vakioona. Meillä päin, mitä tänne kuuluu? Tukotettu taliskat, ei voi uupua. Meillä päin, mitä tänne kuuluu? Tänne kuuluu hyvä, jos sä Davistolta kysyy. Sano Jonne jo. Tää tulee ventoverse. Ole hiljaa nyt. Räppää nyt. Rakka, jos sä mene vittuun sampaan. Nyt lähtee ventovierasta. Hyvä Jonne, Jonnelle iso kättäkin ei vittu. Come on nyt. Jonne oli jo tuore isä kumminkin, niin siitä hyvästi iso kättä vittu. Mitä silloin väliin? Laitetaan seuraavaan päälle. Nappi otsaan. Nappi otsaan. Tää menee. Ja meneekö sitten? Kyllä se menee.
kiittää viikkoja välillä kellan, että pimahtaa. Välillä pakene itteni, välillä tuntuu, että kaikki on perässä. Viikosta hommin sotkuihin, mut saa hetken levähtää. Kiirettä on pitänyt, voisiko hidastaa tahtia. Pustopekin tultu, miten? Tahtia! Sovi toki tyhjykäsi, paskalakin napit otsaa. Pysyttelee omissa asioissa. Kiirettä on pitänyt, voisiko hidastaa tahtia. Pustopekin tultu, miten? No kahtia, sovi toki tyhjykäsi, paskalakin napit otsaa. Pysyttelee omissa asioissa. Vittu sulla on asiaa koko ajan. Kukakin. Toni Halminen. Taitaa vaan seuraava kehi, ettei jengi syössä. Missä Artso? Miten voi laittaa väärän biisin? LP, come on, laita. No LP. Voi laittaa väärän biisin. No niin, Juntu. Niin juuri, kaikki te maalaiset. Mä haluan selillä päällä, kuinka espoolainen tietää mikä on sportarottakaa kääntöllä. Raitiovaunulla. Ei yhtäkään on raitiovaunu. Se ei ole portaus, se ei ole auto, se ei ole juna, se on raitiovaunu. Eli pora. Kohtuulle metro. Alkuillat silli länsi, loppuillat silti poppulinnan vaunun epäs kulkevist viimisistä ei tää homma. Tutustumassa sieltä kaavan lainakata on todiste siitä, että olen hengistäsi lainalla. Tosta seksi kaava saama loika riski, eikä mennä touka riski, vaikka liika tarttuu lokareihin. Tätä hurra ei kyllä kutsaa siis millään, se vaan mittyy, muuten jautaa kun suokkeet taas lisää. Katsoma ilmoilemata ratta pölkyjä ääreen. Rapotalistalle meikentas koko pyörivä änge. Yksi kuinka jengi kerää hylsynet on sakkeissa. Ootampi kuulokkeet, me ollaan kettoblasteri. Kuulkaa tai kuole. Mieluummin määräsi harrastuksen viedä himaan näpeen huoleen. Eikä tultu, todistele mitä sankka värittele tarinoit, vaan niitä tekee lisää. Teet joku. Kylsylesissä aamusta parina tattutavaraa. Vaikka lippu tarkastus, mun katse ove kohtaa. Nosta kytkit niinku sanottu ne rinnalla. Pitki poikin raitit annan liikiksi ja pipoja. Samat naamarit näistä naamareista vieläkin. Käy kunnan raunimessa, suola käyty sielläkin. Ja mistä nyt senkin voi tunnistaa? Satoratoa pinon sun rattikassa punnilla. Helppo punnita vaikka säästä hinnoissa. Käytöstapojen perusteella mutta pinnoissa. Ja siinä taitaa ollakin se pointti. Piste kameralle koostu video aika sormis. Toisen setteri vaan takapenkin pakki. Harvoin jätti riksi, mut äänessä kun lanssi. Parssi pysyy sama kun laikasta tulla takas. Rotikasta rosiksi se on pelkämättä paras. Sekä roina olotila paksimoina aina oksennusta paine hiilas jonkun toisen toimesta ja toimityjän toimittajan oman oven parakaa partonovat ruuta harvan hiimasta sun aika jana. Viikas tyhjyydestä lompakossa Matti nauti rulla vihreä laatikolla kohti tuntematon takki auki varsin pausi vaihtokasi ei venä tuumitunta jengi käyrittää niin että on vaannut kyydes turpin tutkaa. Tuupit turin takapeli persit levii etten asti nuupit koko kaja reistä märkä viinistä savi takin päästä pahat pohennusta parustaa ilmasta kun stadin viires impalas on tunnelma taas vilkastaa. Hukkaa tai kuole. Mistä vaan menee? Kokeillaan mitä tää menee. Mennään streittinä seuraavaan. Nyt se on Artsa-keikki. Tää on periaatteessa se Artsa-keikka. My man.
tyynä panimolla. Matkalla alta kykikistä 1.00, vaikka nytkin ollaan silmät ristissä. Osa kun vammainen himman kohtaa, mutta tää vitusakaan on uutta. Mä lupaan tätä niin kauan, kunnes mun järjestelmä ikinä muuttaa. Rauhan lohti, tapan kohti, avaa korkit, palat kohti, kun saamalla moni vastaavaa ovi kohti samaa kohti riittää. Joka päivät kestäneen 48 vuotta. Päivät tuplana, viski tuplana, tuplana, kuitin on käynyt tuplana. Samalla aina kun ala liikaa. Robotisoimana juttuja, istoin kovaksoi meikää. Ja meikään kaikkia tuttuja, tuttuja, sapseja, reppuja, lapseja, ei tuttu tai lapseja, mut tuttu sama agenda. Betoniviidakko valata rahasta rakkalla tavalla kettu läppärin avulla, kun tuonne samat reinat bängerit kasvuuttaa mä vaani. Asema, kaakeleissa kroomialla paani. Vento vieras olo. Mennä vaan. Soundi kun tahti. Maalien takista vaarissa parilla betoniviidakko kokina mä paani. Vahveita laakereiden rohinaa mä vaani. Asema, kaakeleissa kroomia. Nolti pommi puistoon levittää soundi kun tauti. Maalien takista vaarissa parilla betoniviidakko kokina. Näin se on. Straight, Aalto 0-0, Laita vaan seuraavan pyörimään, ei kai tässä yhtäkään tuoppia vielä lentänyt päähän. Tässä on vikaa keikkaa, vaikka mä olen ensimmäisen, kun on niin päissä. Ei tommosta myöntää. Totta kai, saa, mä oon rehellinen mies. Tää on muuten vikabiisi. Fiilistellään vähän. Kesäfiilistellään. Yhtä hyvältä se kali maistuu muutenkin. Vähän keittoa vähän. Vähän keittoa. Auto pakattuna jo parkissa. Täällä se voltti maistissa. Tausta tukena toverit alku kilometrein jo maistissa. Aisti paljon muuta alkoholin painotteinen. Tuulta leipäkki soundistet vois pumppaa humppaa. Tutulta jäveltä käsistä lähtee kesän. Saletti pikku viime kesän. Mökillä paljon hillottu. Katsella tostit kun on kitunut tukarit kiduksis kiinni. Mukarit toukkas ripusta kiinni. Kaverit muvusta kiinni. Linnassa kiinni. Loppupeleissä pelti kiinni. Kiitos. Kaivannut takaisin tämäkin kauteen ajan. Kaamusta vajata aikien turuttu pidemmä kiinni sanat. Samalla tyylillä edelleen suiva muista koppalakin tee. Hiilus tuutsen päällä tänään päivä kun pititte rake. Senissä pakotte chiegura. Revani laidasta lava. Tilanteet samat on toisten päin. Halussa ilmasta kava. Se kavas takki, se kuvas porrasta edelleen koittaa. Miten se meni ei olekaan ongelmaa. Takaisin puistot, herättää muistot. Miten se aika tuultaa. Sanani sustani sönkköön harvoin muistaa. Voidaan ottaa huikkaa. Mieluummin uima, suomalaistuvalla maanteen kannalla toimi. Suosi, soutu, kenet uut. Muisti tuutta, klassikko kohti. Tuo on sohi, mikä on rohti kun jäävät on ratikun rantikon kaukana kapinasta. Valo tapana rauhoittuva Pasila. Puudut, tutuksi tuulee, keltaisen pakkeen päältä. Montako vuotta tästäkin tullut harrastettu jääpää. Vieläkin mukana, kakikka sottu jota poki täällä päivis meille päin. Ne vedä edellä köyhän miehen kengitteen. Survi vuosi, luvukin mukana todista kasvuun. Mustoja on hallittu kansioihin, maksettu monia laskuihin. Työt on taskut, silti täs kodita menoa vielä. Sitä ei vielä tiedä, et sä sykin jalan taata viedä. Rajini tiedä, sittenkö muutenkin kelata paikassa. Kaikissa on pakattu auto lähti jo menemään kuulemman vartissa. Aurinko pohti, pohtinut päivin soulu, kauas koostin. Takas alas kesän, luutsin eloa hetkes. Kattonut maailmani silmiin, pudonnut en oo vauhdin. Mun vapaa pudotus, nää on niin kaunis. Se kuollut kulma, koputa puuta, koska auki tsekkaa kesää. Mikä tulee ja menee vauhdin. Kattonut maailmani silmiin, pudonnut en oo vauhdin. Mun vapaa pudotus, nää on niin kaunis. Tsekkaa se kuollut kulma, koputa puuta, koska auki tsekkaa kesää. Mikä tulee ja menee vauhdin. Yes! Näin
Kiitos ja anteeksi. Se oli nyt sanoa. Seuraavaksi meillä on Keivi Saaluoti. Saaks tää ääntä Keivi? Tää lisää vielä. Saaluoti Keivi seuraavaksi.